No niin. Nyt tulee part 6 tosta. Sit rikotaan pissakengät. Niin, nyt tulee part 6 siitä, niin okei, let's go. No niin. Me äsken, mun kaveri heitti sen tohon seinään, niin nyt siitä äsken oli tommonen juttu ja nyt siitä irtosi. Verrataan toiseen kenkään. Venä. Siinä on tommonen juttu. Ja sit tää. Noniin. Oho. Tulee sensei heitto. Noniin. Nyt. Ui. Yritetään sulla. Ottakaa, mä yritän osua tohon lamppuun. Ei vittu. Nyt me löydettiin se palanen, mikä siitä äsken kengästä irti. Otin äsken reikä ja nyt se repii sitä. Älä revi enää, revi. No niin, heippa ja nää